Vi ringrazio veramente di cuore per aver scelto Poppi. Sono onorato sposarvi. Ensinnäkin tervetuloa hääpari, hyvät juhlavieraat, kaikki tänne Poppin kauniiseen linnaan. Ja hän on Poppin kaupunginjohtaja tosiaan, olisi vähän pikku myöhästyminen. Mutta hän toivottaa teidät kaikki tosiaan tervetulleeksi vihkiäisiin. Hänellekin on iso tunnelataus tänä päivänä ja nähdä, että morsiamme tuo ihana hymy tässä huulilla, niin on oikein ihana. Two in love can make it. Take my heart and please don't break it. Love was made for me and you. L is for the way you look at me. O is for the only one I see. V is very, very extraordinary. E is even more than anyone that you adore can love. Is all that I Kysyn sinulta, Matias Patrik Sakari Eskolin, tahdotko ottaa aviovaimoksesi Noora Mariana Säpyskän? Tahdon. Si. take my heart and please don't break it. Love was made for me. Kysyn sinulta, Noora Mariana Säpyskä, tahdotko ottaa aviomieheksesi tässä sun vieressäsi istuvan Matias Patrik Sakari Eskolin? Tahdon. Si. L is for the way you look at me. O is for the only one I see. V is very, very extraordinary. E is even more than Erinomaista ja hei, ihan mahtavaa nähdä kaikki teidät täällä. On ihanaa, että te olette tullut paikalle. Aika pitkän matkan ollaan kuljettu ja tekin tänne päästäksenne ja me halutaan vähän kertoa meidän tarinasta. Mutta se on varmasti se kaikista tärkein, mikä kantaa kaikista pisimmälle. Me pystytään puhumaan kaikesta, ollaan tosi avoimia, näytetään tunteita toisillemme ja miten sä innostut kaikesta, lähdet kaikkeen tosi täysillä messiin, niin se on musta kaikista ihaninta. Ja avoin ja haavoittuvainen herkkä. Nämä on asioita, mitä mä eniten rakastan sussa. Love was made for me and you. Love was made for me and you.